Moikka moi kaikille ja tervetuloa seuraamaan suoraa Tiede ja Voita lähetystä. Täällä on Iida juontamassa. Ja tänä torstai-päivänä mä ajattelin teidän katsojien päämenoksi laittaa tämmösen sana-arvoituksen. 500 euroa lähtee palkinnoksi yhdestä oikeasta vastauksesta ja me tietää jotakin. Se on nimi, se on etunimi. Ja se muodostetaan näistä ruudulla näkyvistä kirjaimista. Eli ainoastaan näitä pyramidin kirjaimia sinä saat käyttää hyväksesi. Näitä saa myös toistaa oman maan mukaan. Eli vain näitä ruudulla näkyviä saa käyttää. Ja heti kun oot oikean vastauksen omasta mielestäsi löytänyt, niin lähde soittamaan ruudussa näkyvään numeroon 0700 03355. Kilpailulinjalla esitellään kysymyksiä. Vastaa kysymyksiin äänimerkin jälkeen oikein ja mahdollisimman nopeasti puhelimen näppäimillä. Kierroksen aikana oikein vastannut ja samalla nopeamman vastausajan tehnyt pelaaja on kierroksen paras pelaaja. Hänet yhdistetään tänne suoraan lähetykseen kertomaan vastaus tähän ruututehtävään. Ja heti kun oikea vastaus hyppää ulos kirjekuoresta, niin minä maksan 500 euroa palkinnoksi. Nyt kannattaa olla tarkkana näiden kirjaimien kanssa. Mitä sattuu sanaa, me ei tänään haeta vaan ihan vaan etunimmeen. Kenenköhän nimi taitaa olla tällä kertaa kyseessä? Nyt vaan niitä alamanakkoja essiin, niin apuvälineet on käytössä ja raha on saatavilla. Mutta väärästä vastauksesta ei lähde tietenkään mitään. Elikkä laitetaanpa pari esimerkkiä, vaikka Sari. Vaikka Sari-Janne, se on kaunis nimi. Mitäs muita olisi kaikkia? Laitetaanko Marianne? Eli otapa esimerkkiä näistä nimistä. Mä annan sulle 2 minuuttia aikaa keksiä jonkun kivan nime. Laitetaan kello käyntiin. 3, 2, 1. Ja nyt lähdetään kahtelle etunimmeen. Älä vielä soita, nyt vaan mietit, että mikähän se tämmönen etunimi voisi ollakaan. Se pitäisi muodostaa näistä ruudulla näkyvistä kirjaimista. Mä itse kekkasin Sari-Annen ja Mari-Annen. Kumpikkaan tällä kertaa ei ole oikea vastaus. Se saattaa olla jopa sinun oma nimes. Se voi olla joku nättikin nimi, ken tietää. Nyt otetaan selvää. 1,5 minuuttia aikaa. Pähkäillä. Nyt laitetaan niitä miettimismyssyjä päähän ja lähdetään pohtimaan ja pähkäilemään oikein päät puhki, että mitäs näitä etunimejä nyt onkaan olemassa. Jos ei sulla ole mitään omaa ideaa, niin otat vaikka almanakaan käyttöön ja lähdet kahtelemaan, että oho, täällä on niitä mukavia nimiä. Tää on muuten ihan tuttu vastaus täällä meidän kirjekuoressa, joten ei ole mikään semmoinen aivan ihmeellinen nimi. Sinä sen kyllä tuut hoksaamaan jossakin vaiheessa tämän ohjelman aikana. Nyt on aika saada peli käyntiin. Miettimisaikaa on vielä muutama sekunti kellossa jäljellä. Mä uskon, että kyllä meillä täällä kirjekuori alkaa pikkuhiljaa aueta. 45 sekuntia. Älä soita ennen kuin oot tarkistanut sun vastaukseen, että se on muodostettu näistä ruudulla näkyvistä kirjaimista. Mitään ylimääräisiä kirjaimia siellä ei passaa olla. Vain näitä saa hyödyntää ja niitä saa myös toistaa oman maan mukaansa. Vielä alle 1,5 minuuttia aikaa pähkäillä. Nyt jos sulla on siellä puhelin jo kädessä, niin lähde soittamaan, sillä mä haluan vikkelästi oikean vastauksen kuuluville, että päästään etenemään pelistä toiseen. Ja 5, 4, 3, 2, 1. Nyt voi lähteä kuule sieltä rimpauttelemaan, sillä nyt otetaan paljon pelaajaa tänne suoraan lähetykseen. Me otetaan niin monta pelaajaa, että kirjekuori auki ja en tiedä, miten nopeasti joku teistä hoksaa tämän yhden oikean vastauksen. Nyt pitäisi olla hoksottimet kohillansa. Etunimi on kysymysmerkin alla. Eli kysymys kuuluu, mikä on täällä kirjekuoressa tällä kertaa? Tiedätkö mitä? Meillä on niin kova taistelu, että mä tarjoan 600 euroa. 600 euroa yhdestä oikeasta vastauksesta. Nyt kannattaa keskittyä.
Lähde soittamaan ruudussa näkyvään numeroon, jos olet jo päässyt jyvälle. Jos sulla on hyvä idea siellä mielen päällä, niin tuuhan kertomaan tässä suorassa lähetyksessä, mikä se on. Vain yksi oikea vastaus on olemassa. Me tiedetään, että se on tuttu etunimi. Mä ootan ensimmäistä kierroksen parasta pelaajaa tänne studioon. Mitä hankaluutta sulla ei ole päätyä. Me koko ajan lähestyttää oikeaa vastausta. Ja mä oon tarjonnut sulle hyvän tarjouksen 600 euroa. Joten nyt on sun vuoros siirtyä eteenpäin. Käyhän matkaan, lähde liikkeelle, ota se ensimmäinen askel, keksi etunimi. Jos oot hyvä etunime jo keksinyt, aika tutu etunime, niin lähde soittamaan ruudussa näkyvään numeroon. Pallo on heitetty sulle ja nyt on sinun siirtosaika. Otakko vai jätäkkö 600 euroa? Kyllä tämä on melko mystistä. Mikä on yksi oikea vastaus? Laitetaan 700 euroa ihan motivaationa. Vielä ei olla päästy ratkaisemaan tätä arvoitusta. Vielä on toistaiseksi kysymysmerkin alla. Mikä on tämä etunimi? Mä haluan yhden teistä tänne studioon arvuttelleen. Me vaihdetaan peliä toiseen sen jälkeen, kun oikea vastaus alkaa kuulua. Otetaan vielä 1 minuutti aikaa miettiä. 3, 2, 1, antaa pallaa. Lähetäpä pähkäilemään jonkunnäköistä etunimme. Sinä voit myös soittaa heti paikalla, kun oot vaan hyvän idean keksinyt. Mutta mä annan sulle vielä hetken aikaa miettiä. Älä pötki pakkoon, vaan keskity. Meillä on herätyskello soimassa 1,5 minuuttia aikaa pähkäillä. Älä kuitenkaan liikaa jää sinne jarruttelemaan. Soita ruudussa näkyvään numeroon, jos oot jo lähtövalmiina. Sillä oikea vastaus saapuu kuuluville hetkenä minä hyvänsä. Se on nyt vaan se kysymysmerkin alla, että kenen toimesta. Kuka hoksaa tämän yhden oikean etunimien ekana? 700 euroa lähtee palaakin noksi. Vielä olisi 10 sekuntia. Hallo, hallo, meillä on kierroksen paras. Kuka siellä? Seija, hei. Mikäs on Seijan etunimi? Tilda. Mikä oli? Tilda. Dilda. Ei ole Dilda tällä kertaa oikea vastaus. Se on kaunis nimi. Me jatketaan seuraavalle kierrokselle. Uusi yritys. 700 euroa nousi 800 euroa tällä kierroksella, sillä Dilda ei tällä kertaa ollut kyseessä. Kaunis nimi tämä Dilda. Mikäs on sinun vastauksesi? Onko sulla mitään ideaa? Lähde muodostamaan oikea vastaus ruudulla näkyvistä kirjaimista. Heti kun oot hoksannut, että tämä se voisi olla, niin älä epäröi soittaa, sillä kohta pääset suoraan lähetykseen kertomaan sun ideas. Seija kävi täällä kauniin nimen keksimässä. Se olisi voinut olla Dilda tuolla kirjekuoressa, mutta se ei ollut tällä kertaa. Ei ole Sarjanne, ei ole Marjanne, ei ole Dilda. Mä uskon, että sulla on hyvä mahdollisuus voittaa 800 euroa, sillä sulla on tässä nenän edessä meidän kirjaimet, mitä sä saat käyttää. Näistä kirjaimista oikea vastaus on muodostettavissa. Ja semmoisen vinkin voi antaa johtolankara, että sinä kyllä tiedät tämän oikean vastauksen. Tää ei ole mikään mahdoton tehtävä, mihin ratkaisua ei löytyisi. Tuttu etunimi on kyseessä. Kategoria on jo selvä homma. Me ollaan tänne saatu Sarjannea, Marjannea sekä Dildaa. Olisiko sulla joku tosi kaunis etunimi mielessä? Sitä ei koskaan tiedä, onko se nyt miehen vai naisen nimi. Tähän mennessä me ollaan tänne naisten kaunita nimiä saatu aikaiseksi. Se voi olla sinun oma nimisi. Se voi olla sun naapurin nimi. Voisiko se olla sinun tyttärisi, oman poikas nimi? Nyt käydään koko suku läpi. Nyt käydään kaikki naapurikin läpi ja mietit tätä. Minkäs moista Pirjua siellä naapurissa oikein assuukaan? Nyt kuulkaas, Pirjot ja Pertit käydään läpi tässä pelissä, sillä yhden etunimen hinta on 800 euroa.
Ja sinä tulet kyllä jossakin vaiheessa tämän ohjelman aikana itsekin hoksaamaan oikean vastauksen, sillä ohjelman aikana minä tulen antamaan parempaa ja parempaa vinkkiä. Nyt eletään kuitenkin näillä eväillä, että näistä ruudulla näkyvistä kirjaimista me lähdetään oikeaa vastausta vääntämään. Tuttu juttu, tuttu etunimi on kyseessä. Hinta on kohillaan 800 €. Ei muuta kuin mukaan pelaamaan tätä kaksi osasta peliä, joka koostuu ruututehtävästä sekä kilpailulinjasta. Äskettäin kuultiin tämä Dilda. Mukava nimi. Hallo, hallo, meillä on kierroksen paras, kuka siellä? No Eppu, täällä on. No niin, anna etunimen kuulua. Johanna. Johanna, se on myös tosi kaunis, mutta ei ollut, voi harmi. Johanna. Siinä on kyllä kaunis nimi. Jatketaan ja laitetaan 900 € pottiin. Sarianne, Marianne, Dilda ja Johanna. Voisiko sehän olla jonkun julkisuuden henkilön nimi tällä kertaa kyseessä? Lähetä vaan miettimään näitä tuttuja henkilöitä. Mitähän niitä onkaan? Ehkä niistä voisi jotain vinkkiä saada. Vai voisiko se olla joku ihan perus sinun naapurisi nimi? Ehkä se on sinun puolisosi nimi. Sitä ei koskaan tiedä, mutta nyt otetaan selvää. Käydään koko suku läpi. Koko almanakka läpi, mitä suomalaisia etunimejä sitten onkaan olemassa. Hienoja vastauksia ollaan saatu. Johanna kuultiin äskettäin. Ei ollut Jossu. Pidä se muuten etunimenä. Ei ole mikään sukunimeä kyseessä, eikä ole myöskään mikään lempinimi. Nopea yhdistäminen on käynnissä ja se tarkoittaa juurikin sitä, että sulle mitään hankaluutta päätyä kuuluville. Nyt vaan juoksu jalkaa soittamaan, niin kohta oot suorassa tiedeavota studiossa. Katsotaanpa, minkäsmoisen etunimen otat haltuun. Lähdekö voittamaan 900 €? Meillä on kierroksen paras, kuka siellä? Kaija. Mikäs on Kaijan vastaus? Ilpo. Ilpo. Tällä kertaa Ilpo ei ole kirjekuoressa, mutta se on hyvä idea. Jatketaan seuraavalle kierrokselle. Ensimmäinen miehen nimi saatiin Ilipo. Eli uusi kierros, uusi yritys. Nopeat yhdistämiset jatkuvat meillä täällä studiossa. Oikea vastaus on vielä ratkaisematta ja kyllä ollaan jännää äärellä, että mikä onkaan tämä mysteerinen etunimi tällä kertaa. Kerta se on Marianne, Sarianne, Dilda eikä Johanna. Ilpo kuultiin myöskin, ensimmäinen miehen nimi. Mä tuun ainoastaan satunnaisesti muutaman nimen tänne kirjaamaan, joten sinun tehtäväs on kirjata joka ikinen toistakin pelaajien vastaukset ylös, että oot sitten täysin perillä. Eli mulla on sen verran vaan tässä taululla tilaa, että ihan joka ikistä en tuu kirjaamaan ylös, mutta nämä kaikkein nätteimmät nimet minä haluan kyllä varmana ylös. Mikä voisi olla seuraava vastaus? Olisiko mitään ideaa juurikin teikäläisellä, että mikäs näistä oikein olisi muodostettavissa? Eli vain pyramidin kirjaimia saa käyttää. Siellä ei ole mitään sattuun äätä eikä öötä, joten ei ole mikään sattuun nimi. Se on etunimi, se ei ole mikään lempinimi, ei ole mikään Jossu Johannasta. Ei ole Jossu eikä Jassu. Se pitää olla ihan se perullinen olemassa, perinteinen olemassa oleva etunimi, mikä löytyy myös sieltä almanakasta. Saapa nähdä, minkämoisen sinä virität kohilleen. Pidä se aika tuttuna, sillä aika tuttu nimi on kyseessä. Miten käykää? 950 € mä tarjoan sulle oikeasta vastauksesta. Vain yksi etunimi on täällä kirjekuoressa. Hyviä ideoita olette keksinyt tähän mennessä. Mutta nyt alkaa jo sirreenit soida tässä studiossa, että eiköhän nyt ala jo napata kohilensa, sillä me päästään etiäpäin pelissä. Me ollaan jo lähellä oikeaa vastausta.
sä tiedät, että näistä ruudulla näkyvistä kirjaimista oikea vastaus on muodostettavissa, eikä sulla mitään hankaluutta päätyä suoraan lähetykseen kuuluville. Joten lähehän liikkeelle ja lähde arvuttelemaan. Lähde ratkaisemaan tämä arvoitus onnistuneesti. Saat soittaa vaikka joka ikisellä kierroksella ja mitään hankaluutta päätyä, koska meillä on tämä nopea yhdistäminen käynnissä. Vikkelästi ja sukkelasti otetaan porukkaa kuuluville. Kenen vuoro seuraavana? Kukahan sieltä lähtee etunimeä pistämään kuuluville? Laitahan puhelita soimaan 0700-03355. Mä oon valmiina kuulemaan seuraava etunimen. Mä oon valmiina myös aukaseen tämän kirjekuoren, että päästään sitten etenemään ohjelmassa pelleistä toisiin. Minkähän muista arvuuttelua sitten seuraavana ruvetaan pohdiskelemaan. Se on sen ajan murhe. Nyt keskitytään tähän sana-arvoitukseen. Me tiedetään, että se on nimi. Me tiedetään, että se muodostetaan näistä vihreistä pyramidin kirjaimista. Me tiedetään, että se ei ole Johanna, Dilda, Marianne eikä Sarianne. Meillä on kierroksen paras kuka siellä. Sauli. Kerrohan etunimi. Merikukka. Merikukka on vasta kaunis nimi, mutta ei ollut. Ai että. Merikukka. Kylläpäs on hyviä ideoita. Tällä kertaa merikukkaa ei kuitenkaan löytynyt kirjekuoresta. Nyt mä paljastan, miksi se ei ole mikään näistä. Me etsitään neljällä kirjaimella juurikin etunimeä. Eli pikkasen lähemmäs päästään oikeaa vastausta. Me etsitään tasan tarkalleen neljällä kirjaimella. Antaa pallaa. Nyt sä tiedät kirjaimien määrän. Nyt me ollaan lähellä ratkaisua. Nyt lähdet poimimaan neljä ruudulla näkyvää kirjainta. Kaikkien tuntema etunimi on kyseessä kirjekuoren sisällä. Tarjolla on 950 euroa. Peli ratkii jo hetkenä minä hyvänsä. Älä jää sinne lorvimaan. Me ei kovin kauaa tätä peliä enää jankata, sillä me ollaan niin lähellä oikeaa vastausta tämän säännön jälkeen, että siinä on neljä kirjainta. Kyllä mä laitan 1000 euroa, sillä jos sä hoksaat tämän etunimen ensimmäisenä, niin kyllä sä ansaitset 1000 euroa. Keskity pohtimaan ja pähkäilemään. Nyt pitää olla se miettimismyssy päässä. Liiku eteenpäin tuumasta toimeen. Pidä sun nimi nelikirjaimisena, eli ei ole yhtään enempää eikä vähempää kirjainta kuin neljä kappaletta. Ainoastaan pyramidin kirjaimia saa käyttää oman maan mukaan ja niitä saa myös toistaa. Esimerkiksi kuten tässä Johannassa on jopa 2 N:ää ja 2 A:ta, niin siinä on jopa toistettu näitä samoja kirjaimia. Keksi joku semmoinen aika tuttu nimi, sillä ei suinkaan ole kyseessä mikään tuntematon etunimi. Sä kyllä tiedät, sä oot kuullut tämän etunimeen. Se on päivänselvä asia. Mä uskon, että kaikki katsojat tämän kyllä tunnistaa. Mutta kuka sen hoksaa ensimmäisenä, niin siinäpä vasta kysymys. Tähän kysymykseen ei olla saatu vielä oikeaa vastausta. Nopea yhdistäminen pyörii edelleenkin. Vikkelästi otetaan porukkaa suoraan lähetykseen kuuluville. Jos oot sieltä nelikirjaimisen etunimen jo keksinyt, niin lähehän soittamaan ruudussa näkyvään numeroon. Tarkista, että oot käyttänyt vain ja ainoastaan näitä ruudulla näkyviä kirjaimia, sillä ylimääräisiä kirjaimia siellä ei passaa olla. Sarianne, Marianne, Dilda, Johanna sekä Merikukka. Ei oo mikään pidemmänmoinen etunimi, se on aika simppeli. Neljällä kirjaimella. Sitä ei vielä tässä vaiheessa tiedetä, että onko se miehen vai naisen nimi. Se voi olla sinun oma nimesi.
lähde muodostamaan vaikka oma nimi ruudulla näkyvistä kirjaimista. Ja sen jälkeen tartu puhelimeen 0700 03355. Kilpailulinjalla esitellään kysymyksiä. Vastaan näihin kysymyksiin äänimerkin jälkeen oikein ja mahdollisimman nopeasti puhelimen näppäimillä. Kun kierros päättyy, otamme kierroksen parhaimman pelaajan tänne suoraan lähetykseen kertomaan vastauksen ruututehtävään. Ja heti kun oikea vastaus hyppää ulos kirjekuoresta, niin 1000 euroa lähtee palakin noksi. Aika edetä pelissä. Me mennään tämän pelin päätöstä kohojen. Hallota, hallota. Meillä on kierroksen paras. Kuka siellä? Kautta. Mikäs on sinun vastaukses? Doris. Mikä oli? Doris. Doris on nätti nimi, mutta valitettavasti siinä on enemmän kirjainta kuin 4 kappaletta. Eli kirjoittaapa se Doris nyt punaisella kynällä. Eli 4 kirjainta. Ei yhtään enempää eikä vähempää kirjainta passaa olla kuin 4. Tästä lähtien me ollaan aika lähellä. Me tiedetään kirjaimien määrä 4 kappaletta. Pistetäänkö uusi tarjous? 1100 euroa yhdestä oikeasta vastauksesta. Pelin kulku on tietenkin se, että kaksiosaisessa pelissä meillä on tämä ruututehtävä sekä kilpailulinja. Älä soita ennen kuin oot keksinyt hyvän idean. Meillä on kierroksen paras. Kuka siellä? Haloo, kuka siellä? Uki. No mikäs se on Ukin vastaus? Aina pitää ensin Juha tarjota. Ei oo Juha tällä kertaa, mutta hyvä vastaus. No sitten se on Iita. No ei oo. Juha. Uki tulee aina ensimmäisenä tuo Juhan kanssa. Ja meillä on toinen kierroksen paras. Kuka siellä? Mauri. Mikäs on Maurin vastaus? Lada. Lada? Onko se automerkki vai etunimi? Ei ole Lada tällä kertaa. En ole kyllä koskaan kuullutkaan, että jonkun henkilön nimi on Lada. No, onhan niitä kaikennäköisiä nimejä. Joskus on lukenut läpi semmoisenkin listan, missä on kaikkia vähän hurjempia nimejä. Laitetaan 1200-300 euroa. Nyt toki reilulla päällä meidän peliohjaaja oikein kassakilahti, että nyt lähtee 1300 euroa. Eli me saatiin äskettäin Doris, jossa oli enemmän kirjaimia kuin 4 kappaletta. Ja hallussa se sun vastaus. Älä tee sääntörikkomuksia. Juha oli Ukin vastaus. Uki aina yrittää tulla Juhalla tulla tänne suoraan lähetykseen, mutta ei ollut tällä kertaa. Ehkä joku toinen päivä sitten on Juha tuolla kirjekuoressa. Ja äskettäin kuulin vähän erikoisemman etunimen kuin Ladan. Mulla tulee ainakin ensimmäisenä mieleen automerkki. Oliko sitten äskönen pelaaja vielä edellisen päivän peliä pelaamassa Ladan kanssa, mutta en tiedä. Ehkä se Lada sitten on myös jonkun etunimi. Semmosta en ole koskaan kuullut. Aika tuttu etunimi on täällä kirjekorassa, eli pidä se aika yksinkertaisena se sinun vastaukses. Älä tuu mitään sanahirviötä kertomaan. Kaikki kyllä tietää tämän oikean vastauksen. Siitä ei ole toista puhettakaan. Se on tuttu kaikille. Mä uskon, että sinä kyllä tulet hoksaamaan jossakin vaiheessa, mikä se on. Nyt mennään pikkuhiljaa eteenpäin. Me tiedetään kirjaimien määrä, 4 kappaletta. Me tiedetään, että se ei ole Juha eikä Lada. Mikähän se mahtaisi olla? Mikä on sinun nimesi? Saapa nähdä. Onko sulla hyvä idea? Aika tunnettu etunimi 4 kirjaimella. Kahtoutta vain näitä pyramidin kirjaimia oot käyttänyt hyväksesi. Meillä on kierroksen paras. Kuka siellä? 1 arvaaja vaan. No mikä se on arvaaja vastaus? Alma. Alma. Se on kaunis nimi, mutta Alma ei ollut tällä kertaa oikea vastaus. Hallota, hallota. Meillä on kierroksen paras. Kuka siellä? Salmi.
No mikä on oikea vastaus? Mira. Mira, se on hyvä idea, mutta tällä kertaa Mira ei löydy kirjekuoresta. Tuli tuosta Almasta mieleen, että se tarkoittaa unkariksi omenaa. Sen verran unkarin kieltä minäkin puhun. Jatketaan pelaamista. Me otetaan nopealla yhdistämisellä vikkelästi porukkaa kuuluville. Tuu kertomaan myös sinun vastaus. Ja taas mennään. Meillä on kierroksen paras. Kuka siellä? Matti Huttunen. Mikäs on sinun vastauksesi? Pasi. Pasi on hyvä vastaus, mutta ei ole Pasikaan tällä kertaa. Näppäriä pelaajia on meillä linjoilla. Oikea vastaus on vieläkin kuulematta. Laitettapa 1500 euroa. Sinun tehtävä on keriä koko potti. Lähdepä selvittämään, että minkäsmoisen nimen sinä näistä kirjaimista oikein muodostaisit. Se ei ole Pasi, ei ole Alama, Lada, Mira eikä Juha. Tosi hyviä vastauksia. Dooriksessa on kuitenkin pikkasen liikaa kirjaimia. Alussa saatiin Sarjanne, Marianne, Dilda, Johanna sekä Merikukka. Tosi kauniita nimiä ollaan keksitty. Mä annan semmoisen johtolangan, että tämä yksi oikea vastaus, joka on neljällä kirjaimella. Se on sen verran tuttu, että sinä sen kyllä tiedät. Joka ikinen katsoja sen varmana tietää. Lähdetään siitä liikkeelle. Sen hinta on tällä hetkellä huikiat 1500 euroa. Ei ole siis hinnalla pilattu tätä peliä. Kyllä aika reipas potti laitettu meille tarjolle. Me lähestyttää oikeaa vastausta. Sinä lähestyt 1500 euroa, joten älä missään nimessä luovuta. Hallitse tätä peliä. Keksi semmonen nimi, millä lähtee 1500 euroa. Nyt tulee kuulkaas vinkkiä. Tämä etunimi alkaa A-kirjaimella. Mä annoin sulle ensimmäisen kirjaimen. Tähän mennessä Alma on ollut lähivastaus. Neljällä kirjaimella, kuten Alma, alkaa A-kirjaimella. A niin kuin Alma. Jos sulla on säännönmukainen vastaus, lähde soittamaan. Älä yhtä hetken vertaa epäröi tarttua siihen puhelimeen, sillä meillä on 1500 euroa lähössä. Tällä menolla, kun hyviä vastauksia saadaan kuuluville, niin tämä peli päättyy alta aikayksikön. Nyt liippasi jo läheltä. Älä jää oottelemaan, sillä kaikki muutkin tietää nämä vinkit. Kaikille muillekin pelaajille tässä vaiheessa tämä peli alkaa olla yhtä helppoa. Nyt kysymys kuuluu, kuka ensimmäisenä keksii tämän etunimen ja tulee sen myös kertomaan? Se on nyt ajan kysymys, milloin tämä peli päättyy. Kelle lähtee 1500 euroa palkinnoksi? Mikä on tämä etunimi kirjekuoressa? Se on kaikkien tuntema. Meillä on kierroksen paras. Kuka siellä? Kaija. Mikäs on Kaijan vastaus? Aada. Mikä oli? Aada. Aada. Onpa ihana nimi. Ei ole kuitenkaan Aada tällä kertaa. Laitetaan ylös, kun on niin nätti. Se on joku toinen kuin Aada tällä kertaa. Hyvä vastaus. Ja meillä on kierroksen paras. Kuka siellä? Tarja. Mikäs on Tarjan vastaus? Arja. Arja. Hyvä idea, mutta Arja ei tällä kertaa löydy kirjekuoresta. No niin, me jatketaan. Meillä on täällä Arja, Aada, Alma. Hyviä vastauksia ollaan saatu.
Tämän säännön mukaisia etunimejä on vaan rajoitetusti. Nyt ollaan jo tosi lähellä kirjekuoren vastausta. Ainoastaan kolme kirjainta puuttuu. Ja ne kolme kirjainta ovat tässä pyramiidissa. Katsotaanpa, mitä kirjaimia sieltä löytyy. Laitetaan 1600 euroa tarjolle. Mä oon valmiina maksamaan nämä rahat. Ootko valmiina voittamaan? Kolme kirjainta puuttuu neljästä kirjaimesta. Ensimmäinen kirjaimme tiettään. Aalla se alkaa. Mä oon helpottanut tosi paljon. Näillä vinkkeillä sinä tuut pärjäämään. Se ei voi olla Aada, Arja eikä Alma. Joten mikä se on? Täällä on kauniita nimiä. Saapa nähdä, miten mainio, onko jopa hullunkurinin nimi kyseessä. Mitenköhän hupsu se mahtaa olla? Nyt lähdetään laittamaan kirjaimia toisensa perään. Ainoastaan näitä ruudulla näkyviä kirjaimia sä saat käyttää ja niitä saa myös toistaa. Kolme kirjainta puuttuu A:n jälkeen. Ensimmäisen kirjaimen tietää nyt kaikki. Tällä säännöllä tämä peli tulee päättymään. Katsotaanpa, kuka sen hoksaa ensimmäisenä. Heti kun oot hyvän idean luonut, niin älä jää oottelemaan, sillä joku muu saattaa tulla sen kertomaan ennen kuin sinä kerkiät soittaa. Peli päättyy heti paikalla, kun joku teistä hoksaa oikean vastauksen. Mä aukasen kirjekuoren ja paljastan, mikä on sen sisältö, ja sen jälkeen me ruvetaan pelaamaan ihan toisenmoista peliä. Eli nyt pelataan tämä sana-arvoitus läpi. Etunimi on kyseessä. Ihan suomenkielinen etunimi Almanakassa. Mä laitan sen hinnaksi 1800 euroa. Nostetaan pottia ja lähdetään uuteen nousuun, sillä taas mennään. Kierros on uusi. Aika nopeita kierroksia meillä on ollut tähän mennessä. Mitään hankaluutta ei ole tietenkään päätyä kuuluville. Enkä usko, että tässä vaiheessa enää mitään hankaluutta keksiä tätä yhtä oikeaa vastausta. Eli tämä alkaa olla jo aika helppoa hommaa. Mä uskon, että tää on monelle varma nakki. Ei ole kuin muutama tämänmoinen etunimi olemassa, että se alkaa A:lla ja siellä on neljä kirjainta yhteensä. Meillä on Alma, Aada sekä Arja. Alkaako sinun nimes A-kirjaimella? Tarkistapa, että onko se luotavissa näistä pyramidin kirjaimista. Olisiko siellä neljää kirjainta? Meillä on muitakin pelejä valmiudessa. Me voidaan aloittaa seuraava peli hetkenä minä hyvänsä. Nyt kuitenkin pitäisi saada voittaja tähän peliin ennen kuin päästään asiasta toiseen. Eli ratkaistaanpa tämä arvoitus. Tämä alkaa olla kohta pulukassa. Me ollaan kuitenkin niin lähellä oikeaa vastausta, että en usko, että tässä on mitään hankaluutta. Nyt vaan keskityt pelaamaan. Etit etunimen. Käy läpi kaikki A-kirjaimella alkavat etunimet, mutta se ei ole kuitenkaan mikä sattuu A-peli, sillä siellä pitää olla neljä kirjainta. A niin kuin Alma, A niin kuin Aada, A niin kuin Arja. Mikä on sun ideas? Tuu kertomaan, sillä ainoa tapa tarkistaa sun vastaus on kertoa se kuuluville tässä Tiede ja Voita -studiossa. Hetkenä minä hyvänsä, sinä voit olla pelin voittaja. Ja niin voi olla kuka muu tahansakin. Tää on nopeustaisto. Ja nopiat syövät hittaat. Aikainen lintu madon nappaa tämmöisessä arvoituksessa. Tässä vaiheessa tämä alkaa olla jo helppoa kuin heinän teko, sillä ainoastaan kolme kirjainta puuttuu. Taitavia pelaajia on kävässyt suorassa lähetyksessä. Ja tämän porukan kanssa me kyllä ratkaistaan tämä arvoitus. Se on selvä juttu. Nyt täytyy vaan keskittyä.
Muut pelaajat on sun pahimpia vihollisia. Sun tehtävä on päihittää heidät. Ennen kuin joku muu keksii oikean vastauksen, niin yritä itse keksiä. Eli nyt katseet tänne ruutuun. Meillä on siellä H-ta, M-ää, P-tä, T-tä, L-ää, A-ta, J-U-D-O, N-E-R-I-S-K. Elikkä nämä on ne sallitut aineet. Kolme kirjainta näistä kirjaimista puuttuu. Sillä A-sta lähdetään liikkeelle. A niinku Alma, A niinku Aada, A niinku Arja. Ei ollut mikään näistä etunimmeistä, vaikka hyviä vastauksia oli joka ikinen. Nyt pitää vaan pitää tämä nimi kurissa, että siellä ei ole yhtään enempää kirjaimia, niin kuin Dooriksessa, Sarjannessa, Mariannessa, Dildassa, Johannassa tai Merikukassa. Neljän kirjaimen vastaus on täällä meidän kirjekuoressamme. Ja se alkaa A:lla. A niin kuin Aatami, mutta siellä onkin jo sitten kuusi kirjainta. A niin kuin... Mikähän se voisi olla? Mä luotan teihin katsojiin. Mä uskon, että tällä porukalla me selviyttään tästä pelistä. Hetkenä minä hyvänsä tämä arvoitus ratkiaa. Mulla on täällä rahat pöydällä. Mulla on huikia tarjous 1800 euroa. Joten älä nyt pistä silmiä umpeen, sillä meillä on täällä vielä rahat jakamatta. Älä piiloudu. Älä pakene. Jos sä pötkit pakkoon kesken peliin, niin sä jäät kahtelemaan, kun joku muu nappaa nämä rahat. Sillä kyllä nyt lähtee. Tällä säännöllä oikea vastaus saadaan hetken kuluttua kuuluville. Hellu Reijo, hellät tunteet. Meillä on kierroksen paras. Kuka siellä? Markku Launonen. Mikäs on Markun vastaus? Aimo. Aimo. Se on hyvä vastaus, mutta ei ole Aimo tällä kertaa. Joten me jatketaan pelaamista. Peli on käynnissä. Arvoitus on vielä ratkaisematta. Me siirryttää eteenpäin heti, kun me saadaan kirjekuori auki. Aimo on hyvä vastaus, kaikkien tuntema vastaus, mutta se ei ole 2000 euro arvoinen. Pistetään 2000 euroa yhden oikean vastauksen hinnaksi. Mä tarvin ratkaisijan tälle touhulle. Homma on työn alla. Jatkoa seuraa. Taas mennään eteenpäin. Neljän kirjaimen vastaus alkaa A:lla, niin kuin Alma, Aimo, Arja tai Aada. Se voi olla kumpi tahansa, ehkäpä miehen nimi, ehkäpä naisen nimi. Se saattaa olla sinun nimesi. Kolme kirjainta puuttuu vieläkin. Mä oon valmiina luopumaan 2000 euron potista. Sulla alkaa olla tässä vaiheessa viimeinen mahdollisuus pelata tätä peliä, sillä me ruvetaan Tiedä ja voita -ohjelmassa siirtymään eteenpäin toisiin taistoihin. Eli yritän ratkaista tämä ongelma ennen kuin on liian myöhäistä. A niin kuin Alma, A niin kuin Aimo, A niin kuin Arja tai Aada. Nättejä nimiä. Mukavan kuulosia. Mutta miten mukavan kuulosen sinä oot keksinyt omasta päästä? Tai löytänyt ehkäpä sieltä Suomen Alamanakasta? Siellähän niitä etunimejä on yllin kylli. Sukunimeä me ei haeta. Se ei voi olla mikään lempinimi. Mun lempinimi on Iitu. Ja mä en hirveästi sitä mun lempinimestä tykkää, mutta silti mua siksi sanotaan. Se ei ainakaan meikäläisen nimi voi olla, koska mulla nyt alkaa ihan toisella kirjaimella tämä Iida. Sen pitää alkaa A:lla, niin kuin Aada, Arja, Aimo tai Alma. Ja siellä pitää olla neljä kirjainta. 2000 euron mahdollisuus on vieläkin läsnä.
Ei muuta kuin soittamaan 0700 03355. Kilpailulinjalla esitellään kysymyksiä. Vastaa näihin väittämiin oikein ja mahdollisimman nopeasti puhelimen näppäimillä. Kierroksen aikana oikein vastannut ja samalla nopeimman vastausajan tehnyt pelaaja on kierroksen paras pelaaja. Hänet yhdistetään tänne suoraan lähetykseen kertomaan vastaus ruututehtävää ja mikäli se oikea vastaus saadaan, nappisuoritus, joka löytyy kirjekuoresta, niin 2000 euroa lähtee palkinnoksi. Peli on kuitenkin tulossa päätökseensä. Me ei kovin kauaa aikaa enää tätä kahtella, sillä tämä on jo nähty. Aika edetä ohjelmassa. Ei hirveästi peliaikaa ole jäljellä. Kohta tämä jää historiaan. Se mikä on ollutta, se on mennyttä. Vielä ei ole peli kuitenkaan päättynyt. Vielä mä annan sulle viimeisen mahdollisuuden. Otetaan viimeinen pelaaja kehiin. Jos sulla on oikea vastaus hallussa, niin soita heti paikalla kipin kapin, sillä nyt mennään eikä meinata. Nyt päätetään tämä peli, että päästään muitakin hurjan hauskoja pelejä pelaamaan tänä torstaina. Se on vähän sinusta itsestäsi kiinni, että kuinka haastavaa tämä sana-arvoitus on tällä kertaa. Pitäisi olla aika hyvä nimien keksijä. Mä kuitenkin uskon, että tällä säännöllä sä tuut tämän oikean vastauksen vielä keksimään. Sä oot saattanut sen jo keksiä, joten älä unoha soittaa. Soita piakkoin, heti paikalla mieluiten, sillä mä oon toden tottakin kohtapuoliin availemassa tätä kirjekuorta. Ja siinä vaiheessa peli on menetetty. Kova väkertäminen on ollut käynnissä. Me ollaan saatu Alma, Aada, Arja sekä Aimo. Mikä on sun A-kirjaimella alkava etunimes? Se ei voi olla mikä sattuu Aapeli. Siellä pitää olla 4 kirjainta. Ei ole Aapeli eikä Aatami. A niin kuin Anselmi, no siellä on kans ihan liikaa kirjaimia. A niin kuin Anniina, Anna-Liisa. Mä annan sulle 3 minuuttia keksiä 4 kirjaimen A-kirjaimella alkava etunimi näistä ruudulla näkyvistä kirjaimista. 3, 2, 1, se on menoa nyt. 3 minuuttia aikaa väkertää oikeaa vastausta ja soittaa ruudussa näkyvään numeroon 0700 03355. Tämä ei kuulkaas kauaa kestä. Me ollaan kovaa kyytiä viemässä peliä päätökseensä. Vielä on päälle 2 minuuttia aikaa, joten kiri. Tartuhan puhelimeen ja lähde soittamaan. 2,5 minuuttia, hyvin kerkiä. Älä luovuta. Aalla se alkaa. 3 kirjainta puuttuu. Mikä on tämä etunimi? Jännitys tiivistyy, sillä vielä on 2 minuuttia aikaa. Hopi. Mitä sinä odotat? Tartu puhelimeen ja soita menemään. 2 minuuttia aikaa jäljellä. Peli on tulossa päätökseensä. Tuu hakemaan 2000 euron potti. Nyt päätä tämä peli. Se on menoa nyt. Alle 2 minuuttia aikaa soittaa. Vielä kerkiää. Jos tuut kertomaan oikean vastauksen, niin rahat ovat sinun. Tämä on sun viimeinen mahdollisuus yrittää. Ja aina kannattaa yrittää. Meillä on huikea tarjous ja kello näyttää 1,5 minuuttia. Älä oottele, että kello on nollassa, vaan pellaa nyt. Tää on sun mahdollisuutes. Tää on sun hetkes. Nyt päästät itses irti. Nyt lähdet voittamaan 2000 euroa. Kohta tää on selvä peli. Kohta se on selvä homma, että mitä tältä kirjekuoresta oikein löytyykään. Vielä annan sulle viimeisen minuutin. Tää on vihon viimeinen minuutti. Nyt on korkea aika kerätä itsensä ja tarttua niskasta kiinni
Ryhistä on hyvä ihminen, sentään sulla viimeiset sekunnit. Peli on päättymässä. Etunimihaaste on nyt tässä. 45 sekuntia aikaa pyöräyttää ruudussa näkyvä numero. 40 sekuntia. Loppukiri. Miten käykää, kun kello menee nollaan? Peli päättyy. Kuka voittaa 2000 euroa? Vielä kerkii jää. Hopi hopi. Mä ootan sun vastausta. Kello ei ole vielä nollassa. Puhelin ei ole vielä soinut. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Ja meillä on kierroksen paras pelaaja. Kuka siellä? No, Joel täällä, terve. No, mikä on Joelin vastaus tällä kertaa? Ansa. Tiedätkö mitä, Joel? Sinä voitit 2000 euroa. Hello, kiitos. Onneksi olkoon. Kiitos. Mitä aiot tehdä 2000 eurolla? Kyllä tämä menee säästöön. No niin, me päästiin sitten pelistä toiseen ja pari voittajaa ollaan saatu myös tässä pelissä. Aiemmasta pelistä mä maksoin 2000 euroa Joelille. Oikein mahtavaa. Nyt lähdetään lämmittelemään pienemmän potin kanssa, eli 50 euron. Eli tänne lähdetään seuraavaa sanaa hakemaan. S:llä pitäisi alkaa. Toinen kirja ei saa olla I eikä A. Kolmas kirja ei saa olla I eikä U. Neljäs kirja ei L eikä N. Viimeinen kirja ei ole I eikä A. Se voi olla myös joku nimi, sillä nyt ei ole mitään väliä, että minkäsmoinen sana se on, kunhan se on perusmuodossa ja se on suomenkielinen. Kuten siili tai sauna. Siinä on hyviä vastauksia, voittajavastauksia. Ainoastaan yksi väärä vastaus oli tämä särki, koska tuo i-kirja oli pahasti päällekkäin. Eli tässä vaiheessa aika moni vastaus on jo pois pelistä. Pelin haastavuustaso nousee koko ajan. Esimerkiksi saari-sana. Siinä on 5 kirjainta, mutta valitettavasti tämä A-kirja on jo käytetty. Saari ja myös I-kirja on täältä viimeisestä kohdasta käytetty. Hallo, hallo, meillä on kierroksen paras. Kuka siellä? Jussi. Mikäs on Jussi-sana? Seutu. Mikä oli? Seutu. Seutu. Valitettavasti U-kirjan on tuossa päällekkäin seudussa. Ja meillä on kierroksen paras. Kuka siellä? Airi. Mikäs on sana? Seppä. Seppä. Se kelepaa kyllä. Hyvä sana. Taitavia pelaajia meillä on linjoilla. Sinne lähti Aiville 50 euroa. Onneksi olokoon. Kukka ei ole Seppä syntyessään, mutta harjoitus tekee mestarin. Nyt lähdet kokeilemaan, tökkimään jollain kepillä ekaan näitä kirjaimia. Hallo, hallo, meillä on kierroksen paras. Kuka siellä? Reija. Mikäs on Reijan vastaus? Suomu. Suomu. Hyvältä kuulostaa, kyllä. No niin, sinne lähti 50. Ja jatketaan. Matka etenee. Seuraava sana tänne näin. S:llä alkaa. Samoja kirjaimia ei saa käyttää pystyriveittäin. Unohan nämä särjet, sillä nämä kirjaimet on edelleenkin käytettävissä, koska i-kirjain oli tuolla päällekkäin, niin särkiä ei sitten hyväksytty. Ja mikä se toinen? Oliko se seutu? Taisi olla seutu, niin siinä oli tämä U-kirjain sitten päällekkäin. Eli me ollaan saatu 2 väärää vastausta. Tämä sana-arvoitus on aika semmoinen arvaamaton peli, koska tässä ei koskaan tiedä, että mitä ne muut pelaajat tulee oikein jorisemaan. Niin täällä on aina näitä kirjaimia mullin malli. No saapa nähdä, minkäsmoisen sanan seuraava pelaaja virittää. Pelin haastavuustaso, sen kun nousee ja nousee, että mitä edemmästä sä nyt vaan menee, niin sitä enemmäksi nämä kirjaimien määrät sen kun kasvaa ja kasvaa. Pari väärää vastausta ollaan saatu ja se ei ole mikään ihme eikä kumma. Ei tullut ainakaan meikäläisille yhtään yllärinä.
Ja varsinkaan, kun tätä S-versiota ei ainakaan kovin usein olla pelattu. Pidä mielessä pelin säännöt, ette tuu kolmannetta väärää vastausta kertomaan. Kannattaa kuitenkin heti paikallaan soittaa, ettei kukaan muuttuu sitä sinun sannas ryöväämään. Sillä 50 euroa meillä palakintona rahaa tarjolla. Nyt kannattaa pelata. Ja peli etenee. Meillä on kierroksen paras. Kuka siellä? Kaija. Mikäs on Kaijan sana? Särky. Sänky. Se on hyvä vastaus, kyllä. Kyllä. Kylläpä on hankala kirjoittaa, kun tämä koko ajan heiluu tämä meidän taulu. Mutta sänky kelepas. Älä mene kuitenkaan mihinkään sänkyyn pötköttämään kesken pelin. Tämä peli koko ajan haastavoituu ja haastavoituu. Älä levähä. Nyt pinnistä. Sänky on pois pelistä. Keksi joku omaa sanaa. Me ollaan saatu jo monta sanaa. Seuraavasta sanasta minä palataan 100 euroa tarjouksen voimaa. 100 euroa lähtee viisikirjaimisesta suomenkielisestä sanasta. Se ei passa olla mikään murresana, se ei passa olla mikään slangisana, vaan se täytyy olla perusmuodossa. 100 euroa lähtee seuraavasta oikeasta vastauksesta. Tarkistahan nämä kirjaimet, että niitä ei ole päällekkäin pystyriveittäin. Elikkä toka kirjain ei saa olla ä-u-e-a-i. Eli joku toinen vokkaali pitää saada tuohon noin. Ja sitten jatketaan matkaa. Kolmas kirja ei saa olla n-o-p-u-i. Neljäs kirja ei saa olla k-m-p-n-l. Kylläpä meni hankalaksi tämä, kun täällä on niin paljon kirjaimetta. Laitettapa pari 100 euroa sittenkin. Tuplattaa vielä toistamiseen tämä meidän pottimme, sillä sen verran kinkkiseksi on käynyt meillä pelit. Sänky, suomu, seppä, sauna ja siili ollaan saatu ja pari väärää vastausta kaupan päälle. Väärästä vastauksesta mä en pääse maksamaan 200 euroa, joten kyllä kannattaa olla aika tarkkana. Kyllä pitää olla skarpimpi tappaus, kun tätä peliä lähtee selvittämään. Viittäkymmentä euroa lähti alussa. Nämä vastaukset on mennyttä. Nyt sun pitää keksiä uusi idea. Säännönmukainen vastaus. Ja pitää myös kiirettä, sillä meillä on aikaa vaan rajoitetusti. Kello tikittää, aikaa kulluu. Ei kuitenkaan kannata ruveta hättäilemään. Sä et ole mitään menettänyt, sulla on edelleenkin mahdollisuus napata 200 euroa. Mutta mua rupeaa kyllä vähän harmittamaan, että miten hankalaksi tämä on mennyt. Laitetaanpa sittenkin vielä tuplapotti 400 euroa. Kyllä nyt tarvitaan motivaatiota, kun niin hankalaksi on tämä peli virittäytynyt. Eli tunnelma on nyt se, että oikeaa vastausta en ole vielä saanut ja aika jänskät paikat on meillä täällä, että kuka vielä pärjää tällä kierroksella. Mä en usko, että moni tulee pärjäämään. Pidä mielessä korvan takana meidän pelin säännöt, sillä väärät vastaukset ovat merkki siitä, että tää ei ole mikään yksinkertainen homma. Tää ei ole mitään helppoa touhua. Jos yksikin kirjain on päällekkäin, kuten siilissä ja särjessä tämä i-kirjain, niin se menee päin pusikkoa. Älä pistä päätä pusikkoon. Älä sulje silmiäs tältä ongelmalta. Kenestä on pelaajaksi? Kenestä on ratkaisijaksi tällä kierroksella? Kierrosaikaa on vaan rajoitetusti. Mä en voi loputtomiin ootella. Mä haluan ratkaisun mahdollisimman pian. Eli ryhyt tosi toimiin. Tartu sitä mukkaa puhelimeen, kun sana alkaa olleen hallussa. Jos sana on jo sitä luokkaa, että se on tarkistettu tappaus, sä oot käynyt läpi joka ikisen pystyrivillä olevan kirjaimen neljästä kirjaimesta, niin sä oot valmiina soittamaan. Sä oot valmiina hyppäämään
tänne suoraan lähetykseen kuuluville. Mä otan sut ilomielin. Ja mulla on pöydällä 400 euroa. Tällä kierroksella hinta on kohilla. Tämän ohjelman aikana mä oon maksanut jopa 2000 euroa aiemmasta pelistä. 50 euroa lähtenyt jo monelle pelaajalle, 1, 2, 3, 4, 5. Ohjaaja, voitaisko laittaa lisää rahaa peliin? Kun eihän tämä ole mistään kotoisin tämä 400 euroa. 450, no on sekin jotain. Rahaa se on sekin, kiitos. 500 euroa, oho, nyt ollaan reilulla päällä. 550, mitäs tämä nyt on? Oho, 600 euroa, eipä ollakaan nuukalla päällä. 600 euroa nousi ihan yhtäkkiä. Mistä nämä rahat oikein tulla tupsahti? Meillä täällä kassa paukkuu. 600 euroa tulla tupsahti. Mutta Sannaa en ole vielä saanut, joten rahat on täällä mun kädessä. Nää on vielä maksamatta. Sänky säkee. Mitenköhän lepposta Sannaa me tänne saatais? Oisko sulla joku semmonen hupsu sana? Oisko sulla joku vähän semmonen hurjempi sana? Tää ei oo mitään helppoa peliä. Tää ei oo lastenleikkiä. Sun täytyy keskittyä tällä kierroksella. Sillä nyt on tosi kyseessä. Tässä vaiheessa haastavuustaso on erityisen haastava. 0700 03355. Kilpailulinjalla esitellään kysymyksiä. Vastaa kysymyksiin äänimerkin jälkeen oikein ja mahdollisimman nopeasti puhelimen näppäimillä. Kierroksen aikana oikein vastannut ja samalla nopeimman vastausajan tehnyt pelaaja on kierroksen paras pelaaja. Hänet yhdistetään tänne suoraan lähetykseen kertomaan vastaus tähän ruututehtävään. Ja mikäli me saadaan nappisuoritus, niin mä luovun 600 eurosta. Tämän lähetyksen aikana pelaajista Joel on jo napannut 2000 euroa. Meillä on kuitenkin muitakin pelejä vielä tulossa. Me edetään seuraavan peliin heti, kun me päästään tästä sana-arvoituksesta yli. Eli tämä on tämän pelin viimeinen kierros, sillä tämä peli on mennyt niin monimutkaiseksi, että kovin montaa sanaa tänne ei pysty enää saaja. Mutta kuhan keksit yhden säännönmukaisen vastauksen vielä kirjaimella, joka alkaa S:llä, ja jossa nämä kirjaimet ei toistu päällekkäin, niin 600 euroa on sinun. En ole kovin luottavaisin mielin enää tässä vaiheessa. Tää ei ole mikään varma nakki, sillä kuten jo sanoin, tää on tosi arvaamaton peli, tää sana-arvoitus. Te katsojat tuutte itse kertomaan näitä sanoja. Ja tää on aika villiksi äytynyt tässä vaiheessa, sillä tosi monta kirjainta on jo pois pelissä pystyriveittäin. Joten laitettapa 700 euroa. Pistetään tarjous kohilleen ja kohistetaan katse tähän tehtävään. Älä soita ennen kuin sä oot tarkistanut sun vastaukseen. S:llä alkava viisikirjaiminen sana on saatava haltuun. Me ollaan saatu 2 väärää vastausta ja toinen niistä oli särki ja siellä i-kirjain toistui 5. kirjaimena. Ja toinen väärä vastaus oli sitten se seutu, ja seudussa oli tässä vaiheessa tämä U-kirjain päällekkäin. 2 väärää vastausta lämmittelykierroksilla kertoo pelin haastavuudesta sen, että tämä ei ole helppo peli. Tekevälle sattuu, älä nyt jää sinne tuskistelemaan. Jos sä haluat pelata tätä peliä, niin sä voit ottaa kaikki keinot käyttöön. Sä voit kaveria vaikka tarttua kädestä ja yhdessä ruveta sitten miettimään oikeaa vastausta. Voit ottaa vaikka sanakirjankin kätösees, jos se yhtään auttaa.
Sieltähän niitä ideoita pukkaa tulemaan. Nyt täytyy olla vaan tarkkana, että säännönmukaista ideaa tuut esittämään. Sillä väärälle vastaukselle ei ole hintaa. Ja mä oon tiukka täti, kun puhutaan näistä pelisäännöistä. Mä kyllä tarkistan joka ikisen käytetyn kirjaimen pystyrivettään, että yksikään ei ole päällekkäin. Tää on tarkkaa hommaa. Nyt pitää olla tarkkana kuin porkkana. Eli tämän S-konsonantin jälkeen mä voisin olettaa, että jonkunnäköistä vokkaalia tänne lähetään kahtelleen. I, A, E, U, Ä on jo käytetty. Joten mikähän sinne vielä mahtuisi? Oisko vaikka O-kirjain? So. Ja mulla tuli heti mieleen soita, mutta I on tuossa nyt pahasti ja A on sitten myös täällä pahasti päällekkäin. Kyllä kannattaa tarkistaa, että ne kirjaimet ei oo siellä päällekkäin. Niin kuin esimerkiksi soita-sanassa siellä on jopa kaksi kirjainta päällekkäin. Kyllä kannattaa monen kertaan tarkistaa, että on sen verran tarkkaa hommaa tässä vaiheessa. Alussa oli tietenkin yksinkertaisempaa, mutta siinäkään vaiheessa ei virheitä oltu vältytty, sillä pari väärää vastausta kuultiin ja nähtiin. Esimerkiksi tuo särki. Pistettäkö 850? 30. Eikä hyvä tarjous, uusi yritys. Älä luovuta, vaan jatka yrittämistä. Se ei voi millään muulla kirjaimella alkaa kuin täällä S:llä. Katoppa, mikä tuonne oikein mahtus. Se voisi olla O-kirjain, se voisi olla... Olisiko vielä Y-kirjainkin käyttämättä? Mikä sönkkö tänne oikein tulee? Musta tulee itsestä ainakin aika sönkkö tässä sana-arvoituksessa. En tiedä oikein, että mihin tämä suu pannaan nyt, kun en ole vieläkään löytänyt oikeaa vastausta. Ja aina nämä kirjaimet hyppii päällekkäin. Sun täytyy olla paras pelaaja tässä pelissä, mikäli aiot voittaa 830. Etene omaan tahtiin. Kaikki pelaa omalla tyylillään. Toinen pelaa vikkelästi, toinen tarkistaa 100 kertaa ennen kuin lähtee soittamaan. Ei kannata liikaa jäädä jankkaamaan tätä ruututehtävää. Heti kun oot tarkistanut sun vastauksen vaikka pari otteeseen, niin sitten vaan sitä luuria korvaa ja menoksi. Peliaika on kuitenkin vaan rajoitetusti, joten ei kannata jäädä sinne paikoille pyörimään. Me ollaan tätä peliä viemässä päätökseensä. Tämä on jo toka haaste tänä torstaina. Mä oon jo 2000 euroa maksanut tämän lähetyksen aikana Joelille. Mä oottelen seuraavaa voittajaa tähän peliin, että päästään sitten seuraavaa peliä myös pyörittämään. Mutta seuraava peli lähtee käyntiin vasta siinä vaiheessa, kun oikea vastaus saadaan tälle riville. Mä en usko, että näitä toiseksi vikkaa eikä vikkaa kierrosta lähetä edes pelaamaan, sillä tämä peli on jo niin hankalaa tässä vaiheessa, että kyllä nämä on jo ihan mahottomia kierroksia. Mä en halua mitään mahotonta peliä pelata, kyllä mä haluan, että vastaus löytyy myöskin tähän kysymykseen. Sun täytyy olla tarkka ja täsmällinen. Sen verran vikkelä kintuis taas, ettet myöhästy. Kuka tulee pärjäämään tässä sana-arvoituksessa? Kuka tekee sen loppuhuipentumaan? Kertoo mulle viiskirjaimisen perusmuodossa olevan sanan ja nappaa 830. Tää on sun mahikses, joten älä jää jälkeen, älä luovuta kesken pelin. Tietää päätökseen. Nyt keskityt ja mietit, mikä voisi tänne kelevata. Nyt mulla tuli mieleen sonni. Mutta kun sonnissa on tuo N, on toinenkin N ja I, joten se ei ole sonni. O-kirjan olisi kuitenkin tuonne kelevannut. Tämä ensimmäinen kierros oli tietenkin ihan easy peasy. Ei ollut
mitään vaikerointia, mutta heti toisella kierroksella kyllä alako näyttää jo kinkkiseltä, kun väärää vastuuta pukkas tulemaan. Mutta nyt tuppaa olemaan jo tosi haastavaa täällä näitten sanojen jälkeen. Niin monta kirjainta on kuitenkin käytetty pystyriveittäin, että on tämä kyllä melekosta touhua. Tänne ei kuule mitä sattuu Sannaa voi enää survasta tässä vaiheessa. Meillä on sänky, suomu, seppä, sauna ja siili. S-llä pitäis alkaa, niin kuin sonni. Mutta tietenkään sonni ei kelepaa. Mikä tuonne kelepais? Minä ainakaan tiiä. En oo itse vielä keksinyt, mutta ootko sinä? Ootko lähtövalmiina? Soita heti paikalla, kun oot päässy jyvälle. Jos katselet tällä hetkellä suoraa tiedeavuota lähetystä, niin pellaa. Se ei pellaa, joka pelekää. Jos haluat voittaa 830 nyt ja tässä, niin mitä sinä odotat? Aika lähteä vauhin kanssa liikkeelle. Me ollaan viemässä tätä peliä päätökseensä. Tää on pelin viimeinen kierros, sillä nämä on jo mahdottomia kierroksia. Mulla on semmonen tuntuma, että on olemassa joku sana. Jonkun teistä pelaajista nyt se pitäis vaan keksiä mahdollisimman pian, että päästään taas etenemään ohjelmassa toiseen peliin, toiseen tarinaan. Päätä tämä tarina. Vain soittamalla voi voittaa. Soita nyt 0700-03355. Moni ei tiedä Sannaa, moni ei ole keksinyt, mutta ootko sinä? Onko sulla hyvä vastaus hallussa? Sääntöjen mukainen vastaus alkaa S:llä. Se on perusmuodossa, se on suomenkielinen ja siellä ei toistu samat kirjaimet pystyriveittäin. Tämä on haastava peli. Haastavuustaso on tällä kierroksella erityisen vaativa. Alusta asti meillä on ollut kompurointia ja vaikerointia. Laitetaan 1000 euroa, koska eihän tässä muu auta. 1000 euroa. Älä kuitenkaan nuolaise ennen kuin tipahtaa. Vielä on arvoitus ratkaisematta. Vielä on peliaikaa jäljellä. Mutta ei joku hetken verran. Jos et vieläkään ole keksinyt Sannaa tälle riville, niin sulla alkaa olleen kiire. Tuppaa olemaan kiirus. 1000 euroa mä oon tarjonnut. Moni on siellä kieli pitkällä, että nyt lähtee. Mutta älä nuola se ennen kuin tipahtaa. Tarkista sun vastaus, että se on täydellistä luokkaa. Moni seikka harhauttaa tässä pelissä. Tää tuntuu ihan kuin kompatehtävältä. Kompakysymykseltä, koska meillä on kuitenkin täällä niin paljon näitä päällekkäisyyksiä. Ja mä en voi liikaa toitottaa, että samoja kirjaimia ei saa käyttää päällekkäin, sillä me ollaan saatu 2 väärää vastausta. On ollut vähän epäonnea ja se ei ole ihmekään, sillä näin haastavaan peliin moni ei tule oikeaa vastausta löytämään. Mutta mä uskon, että yksi teistä tulee. Tää on varmasti ratkaistavissa. Varmasti joku sana alkaa vielä S:llä ja jossa nämä kirjaimet olisi vielä kohillaan. Lähden liikkeelle tästä tokaasta kirjaimesta. Eli koska meillä on tuossa tuo konsonantti S, niin sen pitäisi olla joku vokkaali. Ja mä voin antaa vinkkinä, että se voisi olla O-kirjain, koska O-ta ei ole vielä käytetty. Ö-kirjain on myöskin käytössä ja Y taitaa olla myöskin. Mä S-O-lla keksin sonni, mutta N on sitten tuolla ja
Joo, siellä on monta virrettä, eli ei ole mikä sattuun sonni. Ei kannata riuhtaista sitä puhelinta korvaan minkään sonnin kanssa. S-Y, sy. Mikäs hän sana tästä oikein syntyy? Meillä on 1 000 euroa potissa. Sä saat 250 per kirjain, mitä sä keksit. Mutta se sana pitää olla semmonen, missä on järkeä. Siinä ei voi tupata mitä sattuun kirjaimia, mitä on vielä jäljellä, vaan sen sana pitää olla semmonen järkevä suomenkielinen sanan perusmuodossa. Meillä on 1 000 euron vastaus muodostumassa ja sitä kovasti yritellään viritellä. Ei ole kuitenkaan palaset saatunaan vielä paikoilleensa. Tässä on vielä jännitystä elämään, kun lähdetään tätä peliä selvittämään. 2 väärän vastauksen jälkeen, niin kyllä pikkasen pelottaa, mutta ei vaivuta epäuskoon. Mä uskon, että on olemassa joku sana. On olemassa joku pelaaja teistä katsojista. Mikä kelepaa tänne? Ja kuka teistä lähtee voittamaan 1 000 euroa? Kyllä on niin polttavan kuumia kysymyksiä mun päässä, että rupeaa oikein jänskättämään. En oikein tiedä, että miten päin tässä nyt olisi, kun on niin jänskät paikat. Siili, sauna, seppä, suomu ja sänky. Otahan esimerkkiä näistä sanoista. Hyviä vastauksia ollaan saatu. Yksi teistä katsojista on myös aiemmassa pelissä napannut jo 2000 euroa, joten mä haluan vaihtaa vielä kertaalleen peliä toiseen, kunhan päästään eka tästä pelistä eroon ja päästään vaihtamaan sitten toiseen. Ohjaaja on valmistellut tämän torstai-ohjelman kannalta aika montakin peliä. Tämä on jo 2. arvoitus tähän mennessä ja tällä hetkellä 1 000 euron sannaa tässä väännellään ja käännellään. Millohan se saadaan kuuluville? Ken tietää? Kenellä on sana hallussa? Nyt kannattaa avata se sanainen arkkunsa. Lähtiä rimpauttelemaan ruudussa näkyvään numeroon. Tuu kertomaan mulle 1 000 euron sana. 4 kirjainta puuttuu ja 250 on 1 kirjaimen hinta. Mutta sen sanan täytyy olla järkevä. Tuon ei voi sönköttää ihan mitään sönkkösannaa. Yritä pitää se sana kurissa. Lähden liikkeelle tästä 2. kirjaimesta. Mä laitan 1100 euroa. Mä en tiedä, pitäisiköhän mun hommata joku kuulolaite, koska tuntuu, että jotakin häikkää tässä mun kuulossa nyt on. Vai onko se niin, että päässä ei liiku muuta kuin silmät? 1100 euroa on meillä vielä potissa nappaamatta, sillä mä en oo tälle riville vielä sitä sannaa kuullu. Vai onko se sen takia, että en oo kuullu, kun en oo sitten vaan kuullu. Kuuroksi oo heittäytynyt. No, kyllä mä nyt kuuntelen oikein korvahöröllä, kun sinä tuut kertomaan sinun sanasi. Kerro mulle tämä 5-kirjaiminen perusmuodossa oleva sana suomen kielellä. Tarkista kuitenkin se vastaus, sillä mistä sattuu jorinoista mä en maksa. Kannattaa ottaa esimerkkiä näistä aiemmista hyvistä vastauksista. Mutta särjestä ei kannata esimerkkiä ottaa, sillä siellä on i-kirjain päällekkäin. Yksikään kirjain ei passaa olla päällekkäin. Muuten on sinun pelit pelattu.
kyllä tämä aika villiksi on äitynyt tässä vaiheessa. Ja meillä on hurja potti 1100 euroa valmiina lähtee. Meillä ei tätä peliaikaa kuitenkaan ole hirviästi jäljellä. Kun peli päättyy, niin peli päättyy. Nyt kannattaa ottaa kaikki ilo irti tästä tehtävästä, vielä kun on mahdollisuus. Nyt on peli käynnissä, kun se on ruudussa. Täällä edelleenkin kahtellaan kirjaimia. Mä en oo itse ainakaan vielä oikeaa vastausta keksinyt. Mutta sen sijaan mä oon päässyt maksamaan jopa 2000 euroa yhdelle teistä katsojista. Nyt mä olisin valmiina seuraavat 1100 euroa pistämään palaamaan. Pistähän palaamaan tällä kierroksella lähe voittamaan 1100 euroa. Älä anna kenenkään muun viiä näitä rahoja, tuu itse hakkee. Vielä ei ole noutaja käynyt tässä studiossa. Kaikki on mahdollista. Nyt pitää vaan pitää mielessä, että mikä on homman nimi. Mikä on pelin kuluku? Mitä on vielä tehtävissä? Meillä on kaksiosainen peli käynnissä, joka koostuu tästä ruututehtävästä sekä kilpailulinjasta. Sääntö numero 1 on se, että et lähde soittamaan ilman vastausta. Älä soita ennen kuin oot keksinyt tänne jonkun sanan, mikä pitää paikkaansa. Sen sanan täytyy olla täydellinen. Sen täytyy kunnioittaa meidän pelin sääntöjä. Se ei voi olla mikään sattuu. Tuonne ei voi sönköttää mitä tahansa sönkkösannaa. Mutta jos oot tarkistanut sun vastauksen, että se on just eikä melkein, niin sulla on mahdollisuus lähteä soittamaan tuonne kilpailulinjalle ruudussa näkyvään numeroon 0700-03355. Kilpailulinjalla esitellään kysymyksiä. Vastaa näihin väittämiin oikein sekä mahdollisimman nopeasti puhelimen näppäimillä. Kierroksen aikana oikein vastannut ja samalla nopeimman vastausajan tehnyt pelaaja on kierroksen paras pelaaja. Hänet yhdistetään tänne suoraan lähetykseen kertomaan vastaus ruututehtävään. Ja mikäli me saadaan nappisuoritus, niin mä luovun 1100 eurosta tällä kertaa. Yhden sanan hinta on näin huima, oikein päätä huimaava tarjous. Tiedätkö mitä? Mä haluan voittajan heti paikalla, niin kuin olis jo. Mä en voi pelata tätä peliä yhtään kauempaa, sillä nyt on korkea aika ottaa kaikki ilo irti tästä tehtävästä ja lähteä soittamaan sillä omalla kapulallaan. Mitä sinä odotat? Joko oot keksinyt sanan, vai vielä kun se on keksimättä. Yritä nyt keksiä se mahdollisimman pian, sillä meillä on peliaikaa vaan rajoitetusti. Sillä tässä nyt ollaan pikkuhiljaa viemässä peliä päätökseensä. Pelin säännöt lukevat myös tuolla ohjerullassa alareunassa. Siellä on kaikki lisätiedot meidän kaksiosaisen pelimme kannalta. Tähän mennessä me ollaan saatu siili, sauna, seppä, suomu ja sänky. Harjoitus tekee mestarin tässä pelissä. Alussa tää oli vasta lämmittelyä. 50 euron panoksilla pelattiin, mutta nyt pelataan vähän isoimmilla panoksilla, sillä 1100 euroa on täältä lähössä. Kenen mukaan sitten lähteekään, se selviää kohta puoliin, kunhan sanaa alkaa kuulua. Nyt on aika pistää puhelimet pirisemään 0700-03355. Tämä on se oikea suunta. Tähän suuntaan lähet soittamaan kuin viimeistä päivää. Tietenkään ei kannata soittaa ennen kuin vastaus on hallussa ja tarkistettuna. Se kannattaa myös kirjata ylös, ettei se pääse unohtumaan. Hetkenä minä hyvänsä, sinä saatat olla suorassa lähetyksessä, joten oo valappaana. Oo valmiina pahimpaan, eli pelin päätökseen. Kuka voittaa 1100 euroa tästä pelistä?
Kyllä aika jännäksi on meillä pelit menossa. Haastavuustaso on sen kun noussut ja noussut kierros kierrokselta. Ja nyt se on kyllä moninkertaistunut. Voidaan puhua äärimmäisen haastavasta kierroksesta, sillä tosi monta kirjainta on jo käytetty pystyriveittäin. Nyt tuonne pitäisi tunkia jonkunnäköinen vokkaali. I, A, E, U, Ä on jo käytetty, joten mikähän tuo S-jälkeen kelepaisi. Mä yritin sinne sitä sonnia tunkia, mutta kun täällä on N, toinen N ja I, joten se on ihan päin mäntyä. Mä en halua, että sä luovutat. Kukkaan ei varmasti tuosta noin vaan tule oikea vastausta kekkaamaan, joten kokeile uudemman kerran. Kokeile niin monta sanaa kuin ikinä vaan sylyykin suuhun tuo. Ja sitten tripla tsekkaa se sun vastaus, että se on just eikä melkein. Se täytyy olla täydellisessä kondiksessa, että se kelepaa tähän peliin. Tuonne ei voi survasta mitä sattuu kirjaita. Vaikka sulla olisi semmonen sana änkytettynä, että siellä on kaikki kirjaimet eri ja kun pystyriveittäin, niin se kuitenkin pitää olla sitten suomenkielinen sana perusmuodossa ja se pitää olla järkevä sana. Se ei voi olla mikään sinun oma keksimä sanasi. Katsotaanpa nyt, mikähän sieltä alkaa kehittymään. Minkä näköisen sanan kanssa kierroksen paras pelaaja saapuu kuuluville. Mä en väärästä vastauksesta valitettavaksi pysty maksamaan yhtikäs mitään, mutta tämä 1100 euron tarjous on vielä voimassa. Älä katsele sormien lävitte. Nyt kannattaa nostaa sitä luuria sinne korvaan. Kato näitä rahoja. Mä laitan sulle 1200 euroa. Sen kunniaksi, että peli on tulossa päätökseensä ja sä ansaitset kunnon mojovan potin, jos tämän yhden oikean vastauksen tulet keksimään. En tiedä kuinka monta sanaa tänne pystyy vielä vääntämään, mutta mä uskon, että ainakin yksi on olemassa. Mä ainakin toivon. Mä en oo varma tällä hetkellä mistään. Itse en oo oikea vastausta kyennyt löytämään. Mutta yritys on kova. Yritetäänpä Y:tä pistää tuonne sy. Mikähän sinne kelepais? Mulla tuli mieleen syödä sanaa, mutta täällä on tämä ääkirjain. Ei oo helppoa peliä. Ja kaikkein hankalin tässä pelissä on se, että moni sana päättyy A-kirjaimeen, A-han tai I-kirjaimeen. Ja juurikin nämä kirjaimet on jo käytetty. Kovin montaa kirjainta tänne ei ole enää käyttämättä. 1200 euroa kuitenkin yrittämisen arvoinen tarjous, joten yritä parhaas. Mä en usko, että yksikään katsoja tuosta noin vaan heittämällä survasee hyvää vastausta. Kyllä tämä on aikaa vievää touhua. Kyllä tämä tarvii sitä miettimisaikaa, että alkaa sieltä kirjaimet olla kohillaas. Ei voi olla siis syödä sanaa, koska ääkirjain on samalla pystyrivillä. Sonnissa oli sitten tämä N ja I. Siellä on jopa 3 virhettä. Pitäisikö Ö-kirjainta kokeilla? Sö. Ehkä ei ole sittenkään sanaa. Mikä tonne oikein kelepaa, kun mä oon kokeillut vaikka ja mitä ja aina on joku päällekkäisyys. Nyt mulla tuli mieleen synti. Y kelepaisi tänne, mutta täällä on tää N. Ja sitten on tuo I, joten synti. Ei. Kyllä tämä on yhtä syntiä koko touhu. Tämän pelin jälkeen pitää mennä ripittäytymään. Onko tämä peli kirottu? Ehkä ei ole olemassa
oikeaa vastausta, sillä jopa syntisana on syntinen. Siellä on tämä N-kirjain tuolla ja I-kirjain tuolla. Voi kauhea, kyllä alkaa tässä jo hermot kiristyä. Ihan hampaat irvessä joutuu vääntelleen näitä kirjaimia. No niin, nyt tulee synnin päästä. Minä en tiedä oikeaa vastausta. Mä en enää usko tähän peliin, mä oon uskoni menettänyt. Nyt aletaan maalaamaan niitä piruja seinille. Nämä kirjaimet alkaa hyppiä silmille. Mä en voi enää kauempaa pitää tätä peliä kondiksessa. Mä alan kohta päättämään tämän pelin. Tää on viimeinen mahdollisuus. Mä en kestä yhtään kauempaa. Mä en kestä enää. Mun pää räjähtää tässä pelissä. Tää on viimeinen mahdollisuus. Vihon viimeinen. Toista ei oo tulossa. Mä oon saanut tarpeekseni. Nyt alkaa piisata. Mä oon antanut sulle miettimisaikaa. Mä oon tarjonnut sulle 1200 euroa. Nyt on sun vuoros. Tää on sun viimeinen mahdollisuutesi. Tässä vaiheessa ei taivastelut auta. Nyt on saatava voittaja keinolla millä hyvänsä. Me ollaan saatu 5 voittajaa tässä pelissä. 50 euroa on lähtenyt 5 voittajalle tässä pelissä. Ja aiemmasta pelistä 6. voittaja lähti 2000 euroa rikkaampana. Nyt olisi lähdössä tämä 1200 euron potti yhdestä sanasta, jossa on 5 kirjainta, joka alkaa S:llä ja jossa ei ole näitä päällekkäisiä kirjaimia pystyriveittäin. Tämä on arvaamaton peli, sillä te katsojat itse olette virittänyt tämän pelin näin monimutkaiseksi. Tämä peli saattaa olla mahdoton peli. Mä oon käynyt jo kaikki vokaalit läpi, mitä on vielä käyttämättä. Esimerkiksi O, Y ja Ö. Ja millään ei taho minkäännäköistä järkevää vastausta löytyä. Esimerkiksi tämä syntisana oli täysin syntinen. Ja syntiä teki tämä N ja I. Sitten taas O-kirjaimen kanssa, kun sorkittiin, niin tuli sonni ja soita, soita, sonni. Mä en enää edes yritä. Mä oon kyllä jo luovuttanut. Ei tästä tuu mitään. Kyllä mulle nyt alkaa jo piisata. Mä laitan 1250. Vähän lisää motivaatiota. Tää peli on mennyt ihan sönkötykseksi. Ei oo monella sanaa hallussa. Mä oon itse täysin pihalla. Mä en ole löytänyt oikeaa vastausta, mutta kuka on teistä? Ken tietää? Mikä tänne oikein kelepaa? Mun käessä on 1250. Ja sinä voit olla voittaja. Sua ei ole kuitenkaan helpolla päästetty. Joudutaanko me päättämään tämä peli ilman voittajia? Kyllä vähän siltä alkaa näyttää. Kyllä nyt siltä näyttää, ettei hyvältä näytä. Tää peli on karannut täysin hallinnasta. Me ollaan saatu 2 väärää vastausta. Ja täällä mä vaan yksinäni tökötän. Oottelen tulevaa voittajaa. Ketä ei kuulu eikä näy. Sillä tää on merkki siitä, että yksikään katsoja ei ole päässyt jyvälle. Ei ole päässyt perille näistä kirjaimista.
niin on päässyt käymään. Että tämä peli on riistäytynyt käsistä totaalisesti. Aivan totaalisesti. Koko porukkaan kujilla. Mä en ole vieläkään kuullut puhelimen pirinää. Ja se ei ole tällä kertaa mun huonosta kuulosta kiinni. Kyllä se nyt on ihan kiinni siitä, että puhelin ei soi. Mä oon korvahöröllä oottanut, että puhelin pirahtaa soimaan ja kierroksen paras pelaaja tulisi kertomaan ratkaisun, voittajan vastauksen. Mutta ei me tällä menolla kyllä peliä päätetä. Ei kyllä tällä menolla peli vetele. Kyllä tässä nyt on joku ihan täysin pilalla. Tämä on kerta kaikkiaan niin monimutkainen tämä meidän peli, että vastausta ei löydy. Sitä ei voi muuta kuin toivoa, että saadaan sitten voittajan vastaus. En usko, että saadaan. Tuli mieleen sitten taas sylki. K ja I on tuolla. Sylki. Kyllä tässä sylki suuhun tuo vaikka mitä sanoja, mutta ei kyllä oikeaa vastausta. Syylä. Siellä on ääkirjain. L on myös tuolla. Syylä. Oikein niin kuin mahu suuhun tämä S-kirja. Mitenhän tuo oikein lähtisi tuota syy? Syöpä. Mä saan syövän tästä pelistä. Mä en kyllä pysty tähän niinku mitenkään. Mieli sairastuu tästä pelistä. Ehkä joku teistä pelaajista pärjää tässä pelissä, mutta en usko, että moni tulee pärjäämään. Toivon mukaan saadaan voittaja, mutta sitä voi ehkä vaan toivoa. Mulla on pikkasen mieli maassa nyt tästä pelistä, että miten haastavaksi tämä onkaan kehittynyt. Tää on liikaa kaikille. Syylä, syöpä. Soita, Sonni. Kaikki on pielessä. Kaikki on pielessä tässä pelissä. Peli päättyy. Mä en voi enempää miettimisaikaa antaa. Mä en voi muutako kyyristyä rukkoilemaan, että yksi teistä katsojista tulee handlaamaan tämän homman. Hoitaa homman kotia, tulee kertomaan viisi kirjaamisen sanan, joka alkaa kirjaimella S. Ja jossa ei ole näitä päällekkäisiä kirjaimia, pysty riveittäin. Mulla on 1250 euroa potissa. Ja nyt mä rupian päättelemään tätä peliä. Nyt nähdään, miten tässä käykään, saadaanko oikea vastaus vai ei. Me ollaan saatu kaksi väärää vastausta tämän pelin alakumetreillä ja alussa luulisi, että olisi helppoa. Ei ole ollut helppoa alustakaan alakaan, sillä mutkia on ollut matkassa. Esimerkiksi särjessä on tämä I-kirjain päällekkäin viimeisenä kirjaimena. Niin se meni sitten ihan myttyyn.
toinen väärä vastaus oli sitten tämä seutusana, jossa oli U-kirjain kolmantena kirjaimena päällekkäin. Mä oon käynyt itse tosi monta sanaa läpi ja mä en ole löytänyt minkäännäköistä vastausta. Nyt lähtee viimeinen tarjous, se on 1300 euroa. 1300 euroa yhdelle katsojalle nyt ja tässä. Peli on päättymässä. Aika tarttua viimeisen kerran siihen puhelimeen ja lähteä soittamaan, mikäli on oikean vastauksen löytänyt. Selvä homma on se, että moni ei ole löytänyt. Moni on täysin pihalla tässä pelissä. Mutta mitä sinä meinaat? Ootko löytänyt sanan? Ootko tarkistanut vastauksen? Vihon viimeinen tarjous on pöydällä. Enempää rahaa minä en pistä enää tänä päivänä, sillä mä oon maksanut jopa 2000 euroa tämän ohjelman aikana aiemmasta pelistä. Joel käväs tässä studiossa kertomassa ansaan ja ansalla lähti 2000 euroa. Nyt lähtisi 1300 euroa, mutta tarina on toinen. Vielä on sanaa kuulematta. Joko sinä oot sen keksinyt? Jos oot hyvä vastaukseen hoksannut, niin lähde soittamaan mulle. 0700-03355. Mä en oo sua tänä torstaipäivänä päästänyt millään helepoilla pelleillä. Kyllä voi sanoa, että aika monimutkaisia pelejä ollaan päästy sitten pelailemaan. Jännitys tiivistyy. Nyt ollaan jännää äärellä. Vielä kerkiät soittaa sen vihon viimeisen puhelun. Soita ruudussa näkyvään numeroon 0700-03355. Kilpailulinjalla sinulle esitellään kysymyksiä. Ja näihin kysymyksiin, kun vastaat oikein ja mahdollisimman nopeasti puhelimen näppäimillä, niin otamme kierroksen parhaimpana pelaajana teikäläisen kertomaan vastauksen tähän ruututehtävään. Mikäli kaikki on kohillaan, olet kunnioittanut pelin sääntöjä, niin rahat ovat sinun. Mutta mikäli siellä on niitä sääntörikkomuksia tehtynä, samoja kirjaimia on pystyrivellä päällekkäin, kuten särki sanassa, niin sitten lähet tyhjin käsin. Tämä on mun mielestä niin kinkkinen peli tässä vaiheessa, että moni on tuskissaan. Moni on luovuttanut, mutta vielä kun sä pysyt mukana pelissä. Lähde mukaan pelaamaan. Meillä on kaksiosainen peli, joka koostuu tästä ruututehtävästä sekä kilpailulinjasta. Pelin säännöt lukevat tuolla ohjerullassa alareunassa. Ohjelma alkaa meillä päättyä. Nyt ollaan päästy tähän pisteeseen tiedeavata ohjelmassa, että ei hirviästi ole meillä enää tätä höpöttelyaikaa. Peliaikaa on vaan rajoitetusti, niin on myös ohjelma-aika. Ainoastaan tämä S-kirjain saa toistua ensimmäisenä kirjaimena. Ohjelman päätös sen kun lähestyy ja lähestyy. Kolmanteen peliin meillä ei ole enää aikaa, joten nyt ruvetaan päättelemään tätä peliä. Kohta tämä saadaan pois päiväjärjestyksestä. Mä haluan yhden teistä katsojista tänne studioon. Mä en voi odotella. En oikein malta odottaa, sillä niin intoa on täynnä, että minkä sanan sä oot virittänyt. Onko se sitten loppuhuipentuman paikka? Onko siellä kaikki kohillaan? Vai onko se nyt väärä vastaus? Kyllä menee jännäksi. Älä soita, jos et ole tarkistanut sun vastausta, sillä tässä on paljon tarkistettavaa. Meillä on kuitenkin 5 kirjainta käytettynä per pystyrivi, joten sun täytyy kaikki kirjaimet käydä läpi pystyriveittäin. Älä epäröi soittaa ruudussa näkyvään numeroon, sillä meillä on 1300 euroa potissa. Peliaika on päättymässä. Lisäaikaa mulla ei oo sulle antaa. Nyt sun pitää vauhin kanssa körryytellä menemään tuonne kilpailulinjan suuntaan vielä kun on mahdollisuus. Tämä ei kuulkaas kauaa kestä. Kyllä nyt ollaan kovaa kyytiä viemässä tätä peliä päätökseensä.
4 kirjainta puuttuu S:n jälkeen. Mitkä ne mahtais olla? Minkä sanan oot saanut haltuus? Sen kun nyt kertoisit kuuluville, niin päätettäis tämä peli. Mä oon jo ihan valmiina tätä rupiamassa päättelleen. Missä tunnelmissa saadaan sitten ohjelma päätettyä? Se selviää hetken kuluttua. Yksi sana, mitään muuta mä en sulta vaaji. 1 300 € lähtee säännönmukaisesta vastauksesta. Eli ihan selvää suomen kieltä sen sanan täytyy olla ja sen pitäisi olla perusmuodossa. Samat kirjaimet eivät saa toistua pystyriveittä ja kyllä mä oon tätä jankannut. Nyt alkaa jo riittää, kun on niin kauan tätä samaa hommaa jankannut, että nyt mä oon valmiina päättämään tämän pelin. Nyt mä maksan 1 300 € säännönmukaisesta vastauksesta kierroksen parhaimmalle pelaajalle. Kuka on teistä se yksi, joka tietää ja taitaa? Kun on tietäjä ja taitaja, otetaan linjoille hetken kuluttua, joten pistähän linjat soimaan. Puhelinlinjaa pitkin tänne suoraan lähetykseen pääsee. Älä yhtään epäröi tarttua siihen puhelimeen. Hetken kuluttua tämä mahdollisuus menee pois päiväjärjestyksestä. Sillä nyt ohjelma-aika meillä on päättymässä ja peli päätetään tietenkin ohjelman aikana. Huomispäivänä perjantaina me ei suinkaan tätä samaa peliä tulla enää pelailemaan, sillä sillä on uudet tarinat ja uudet puijeet. Mutta nyt torstaipäivänä, niin nyt olisi mukava maksaa 1 300 €. Sun pitäisi nyt vaan äkkiä keksiä, että mikä sanaa tänne oikein kelepaakaan, sillä ei tänne kuule mikään sattuun kelepaakaan. 0700 03355. Soita nyt vielä kun kerkiät. Sulla on edelleenkin mahdollisuus voittaa. Ja hyvä on voittomahdollisuus, jos sana on tarkistettu. Moni ei ole keksinyt oikeaa vastausta. Vain harva tietää, ei moni. Itse en ainakaan ole saanut keksittyä. Mä luovutin, sillä ei oo kenestä tahansa pelaamaan näin haastavaa peliä, ei oo kaikista. Ei oo minusta itsestäkään. Moni sana on syntinen, kuten tämä syntisana. N löytyy täältä, I löytyy täältä. Sitten taas sonnisanassa oli tämä N ja I. Mitäs muita? Tää on yhtä sähläämistä. Valitettavasti taas on viimeinen mahdollisuutes, jos aiot voittaa 1 300 €. Meillä ei ole enempää peliaikaa. Kohta ohjelma päättyy. Mä annan sulle 10 viimeistä hetkeä. Laitetaan lähtölaskenta käyntiin. 10 9 Älä oota, että kello on nollassa. Mä ootan vieläkin sun vastausta. 8 Sulla on edelleenkin mahdollisuus rimpauttaa ruudussa näkyvään numeroon. 7 Ota loppukiri, ota oikein vauhtia ja lähde vauhin kanssa soittamaan. 6 Peli päättyy vasta kun kello on nollassa. Nyt on vielä hetken verran aikaa jäljellä. Soita ja voita.
1300 euroa lähtee hetken kuluttua. Kysymys kuuluu kelle? 5. Päivän kysymys on, mikä on tämä viisikirjaiminen sana, joka alkaa S:llä? Sänky ollaan saatu, suomu, seppä, sauna, siili. Kukka ei ole seppä syntyessään, mutta harjoitus tekee mestarin. Meillä on ollut tarkkoja pelaajia. 4. 4 viimeistä hetkeä. Niin sekä tämä peli että myös koko Tiede ja Voita -ohjelma on tässä ja nyt päättymässä. Aika saada voittaja linjalle. Sinä voit olla tämän pelin voittaja. Sinä voit napata nämä rahat, joten soita. Tee se puhelu. Nyt vielä kun kerkiä, niin antaa mennä. Tää on sun mahdollisuutes. Nyt käytä se hyväksesi. 4 viimeistä hetkeä aikaa soittaa ja voittaa 1300 euroa. Mikä sana tulee sängyn jälkeen? Mikä tänne mahtuu? Kohta se selviää. Tässä vaiheessa vieläkin väännät Sannaa, niin ehkä sä myöhästyt, sillä nyt se pitäisi olla jo valmiina. Nyt pitäisi olla jo sana hallussa siellä kielen päällä. Nyt lähde kieli pitkällä soittamaan. Tee se paras kierrosaika. Mietin näitä rahoja. 3. 3. Jännäksi käy. Miten käykään, kun kello on nollassa? Ota loppukiri. Moni ei tiedä oikeaa vastausta, sillä meidän haastavuustaso on erityisen korkea tällä kierroksella. Mutta mikäli sä oot ottanut pelin haltuun, niin älä luovuta. Sulla on vielä 3 viimeistä hetkeä jäljellä. Niin sekä peli että ohjelma päättyy. Mikä on pelin päätös? Mikä sana saadaan sänkysanan jälkeen? Ootko kunnioittanut pelin sääntöjä? Vai ootko pelannut omilla säännöilläs? Toivon mukaan saadaan täydellinen nappisuoritus. 2. Kyllä aika vähäiseksi tämä peliaika käy. Peli päättyy, kun kello on nollassa. Nyt ei kovin hyvältä näytä. Kiire sen, kun kasvaa ja kasvaa. Me ollaan viemässä tätä sanoarvoitusta päätökseensä. Tämä on pelin viimeinen kierros. Sulla on muutama minuutti aikaa toimia. Ja viimeinen hetki. Tämä on vihon viimeinen hetki. Viimeinen mahdollisuus sinulle. Toimi nyt. On kova kiirus. Jos vielä aikoo voittaa 1300 euroa, niin on kyllä ihan kauhia kiire. Peli ei ole kuitenkaan vielä päättynyt, joten älä nyt säikähä. 0 ei ole vielä saapunut. 1 vieläkin vilikuttaa ruudussa. Älä heitä hyvästejä näille rahoille. Älä tuhua sun mahdollisuuttas. Nyt vaan hopi hopi painat eteenpäin. Soita ruudussa näkyvään numeroon viimeisen kerran, mikäli oot löytänyt oikean vastauksen. Mä en vaaji sulta mitään muuta kuin yhden sanan viidellä kirjaimella.
alkaa S:llä. Samat kirjaimet ei toistu pystyriveittäin. Tämä on tarkkaa hommaa. Aika päättää sekä peli että myös tiede ja voita ohjelma. Miten ohjelma päättyy tänä päivänä? Mikä on pelin päätös, kun kello värähtää nollaan? Yksi viimeinen mahdollisuus. Tämä on sun mahdollisuutesi. Älä hukkaa sitä. Älä tuhoa sun tilaisuutta. Tämä peli ei ole vielä tuhon oma. Nolla. Ei ole vielä, mutta nyt on, sillä peli on päättynyt. Mä haluan voittajan linjalle. Missä on voittaja? Peli on päättynyt, kello on nollassa. Aika saada yksi teistä linjalle. Mä haluan sut tänne. Mä tarvin sut tänne. Missä sä oot? Viimeinen hetki ennen kuin ohjelma päättyy. Saadaanko me sana tänne? Mä en voi ottaa yhtään kauempaa. Tää on uskomatonta. Halo, halo, meillä on kierroksen paras. Kuka siellä? Tuomo. Mikäs on Tuomon sana? Sydän. Sydän tarkistetta ja katsotaan. Tiedätkö mitä, Tuomo? Se on oikein sydämellinen vastaus. Sinne lähti 1300 euroa. Onneksi olkoon. Sinne lähti. Aivan mahtavaa. Me saatiin onnellinen loppu ja oikein iloinen sana, sydän. Mulla oikein sydän tykyttää, kun tämmöisen kuuli. Eli se on morjesta teille katsojille ja hyvää päivän jatkoa. Me nähdään sitten huomenna perjantaina. Uusi päivä ja uudet kuijeet. Hyvää päivän jatkoa. Moikka!